ASMR-videon pariin. Tällä kerralla mä olisin tehdä nyt sitten sen videon, jonka sillä edellisellä videolla lupasin teille tehdä seuraavaksi. Eli kuiskailla teidän kaikkien tämän minun kanavan tilanneiden nimiä. Eli minä kuiskaan tällä videolla nyt kaikkien teidän nimiä, jotka olette tilannut tämän minun kanavan ja olette sieltä YouTuben asetuksesta laittanut sitten sen tilauksen julkiseksi. Niin heidän nimet sitten näkyy tässä minun tilaajien listassa. Ja voitais lähteä liikenteeseen. Eli jos et omaa nimeäsi kuulu, niin todennäköisesti sulla on sitten asetuksesta laitettu sille, että se ei ole julkista tietoa se, mitä kanavia sinä olet tilannut, niin en sitten valitettavasti voi sinun nimeäsi täällä kuiskailla, mutta lähdetään liikenteeseen. Vilppu 78, Vilppu 78, Vilppu 78, Vilppu 78, Elmeri Jalonen, Elmeri Jalonen, Elmeri Jalonen, Josefina, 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 Surterköl 90, Surterköl 90, Netta Holm, Netta Holm, Netta Holm, Anni Kaav, Anni Kaav, Anni Kaav, Anni Kaav, Anni Katariina, Anni Katariina, Anni Katariina, Anni Katariina, Jenna Julia, Jenna Julia, Jenna Julia, Jenna Julia, Jenna Julia, Jenna Julia, Lucky Black Cat, Lucky Black Cat, Lucky Black Cat, Levska, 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 Jenna Iku, Jenna Iku, Jenna Iku, Jenna Iku, Johanna Seppänen, Johanna Seppänen, Johanna Seppänen, Johanna Seppänen, Aino-Maria Karsikas, Aino-Maria Karsikas, Aino-Maria Karsikas, Aino-Maria Karsikas, Noktikola, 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 Jenna Eveliina, Jenna Eveliina, Jenna Eveliina, Jenna Eveliina, Jenna Eveliina, Jenna Eveliina, Mursu, 2.3, Mursu, 2.3, Mursu, 2.3, Pringles, Pringles, Pling,
Alisa S, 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 Alisa S. Siirry, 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 siirry. Viitsi 23, viitsi 23, viitsi 23, viitsi 23, viitsi 23. Aleksi Tastula, Aleksi Tastula, Aleksi Tastula, Aleksi Tastula, Aleksi Tastula, Aleksi Tastula, Aleksi Tastula. Onsku F, Onsku F, Onsku F, Onsku F, Onsku F, Onsku F. Joonas Karjalainen, Joonas Karjalainen, Joonas Karjalainen, Joonas Karjalainen, Joonas Karjalainen, Joonas Karjalainen. Iida Hyttinen, Iida Hyttinen, Iida Hyttinen, Iida Hyttinen, Iida Hyttinen, Iida Hyttinen, Iida Hyttinen. Elina, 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 Elina. Töjeretsi 97, Töjeretsi 97, Töjeretsi 97, Töjeretsi 97, Töjeretsi 97. Salla Virtanen, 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 Salla Virtanen. Petrus Vehmala, Petrus Vehmala, Petrus Vehmala, Petrus Vehmala, Petrus Vehmala, Petrus Vehmala, Petrus Vehmala. Kaisla Lind, Kaisla Lind, Kaisla Lind, Kaisla Lind, Kaisla Lind, Lind, Kaisa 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 Lind. Big Mac Olli, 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 Big Mac Olli. Lil Moschino, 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 Lil Moschino. Space, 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 space.
siinäpä nyt oli nämä julkiset minun tilanneiden tai minun kanavan tilanneiden kaikkien teidän nimet nyt sitten tässä. Ja tosiaan varmaan suurin osa niin ei ole teistä laittanut julkiseksi kanavien tilausta, niin sitten heidän nimeä ei pysty lukemaan. Ja voitais tehdä tästä vähän lyhkäisempi video, kun mitä nuo nyt aikaisemmat ollut. Ne on ollut semmoista puolta tuntia. Niin välillä vähän tämmönen lyhkäisempi video. Taitaa nyt olla siinä jossain 14 minuutin korpilla tämän videon kesto.